kylläpä sattukin kerrassaan upea pääsiäissunnuntai ajelun. Kyllä täällä kelpaa ajella. Sopisikaan pääsiäisenä paremmin taustalla ajelleeksi. Tämä tietää ja tietää, mikä se on. Ei tiedä. Täällä Jaana taas katsoo minitalon näyttelyä, mutta minitalot on näköjään purettu pois.
magic day he passed my way, and as he spoke of fools and kings, many things. Täytyy kyllä sanoa, että voi että tää on kyllä kiva pitkästä aikaa. Ei mennyt mihinkään kauhean pienille teille. Lasse ei ole tuolla pyörällä juurikaan ajanut, se on vähän outo hänelle. Noin hiekkatiet tuli vaikka paikkoon tuolla jo aika pehmeitä, mutta oikein rentouttavaa ja mukavaa ajelma tällaisella pienehköillä asfalttiteillä. Mutta tässä on taas mukavasti päivä, kun voi että tää on kummaa. Mä oon niin odottanut tätä. Kyllä.